Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään on torstai ja se tarkoittaa sitä, että mä oon lähdössä loppuviikoksi Keski-Suomeen mökille. Ja mä ajattelin, että olisi kiva ottaa teidät mukaan mun mökkiviikon loppuun. Mun kummipoika on ainakin tulossa sinne ja touhuillaan kaikkea kivaa, niin päästä näkemään, että mitä mä touhuilen mökillä. Mutta mä sain just pakattua mun kamat ja kohta lähdetään äitin kanssa ajelemaan kohti Keski-Suomea. No niin, sit. Kaupassa on nyt käyty ja tulee aina aivan jäätävä lasti, kun lähdetään viikonlopuksi mökille koko perheen kanssa. Evästauko. Mä näin, että joku mainosti, että tää on superhyvää, niin totta kai mun pitää testata tää nyt, kun mä oon täällä. Niin mä kerron teille sitten, että onks hyvää. Tää on hyvä, koska se on tästä ruisleivästä. Me päästiin mökille ja täällä on ihan hirveesti lunta. Mä luulin, että täällä on jo ihan kevät, mut ei vissii. Se olisi perjantai aamu. Kahvinkeiton päällä tuossa kamera alla, niin sieltä kuuluu vähän ääniä. Mutta mä ajattelin nyt tää aamupalaa. Ja mä ostin eilen kaupasta tällaista puuroa testiin, koska vähän niinku kyllästyin kaikkiin puuroihin, niin kokeilen nyt, että jos tää maistuisi hyvältä, niin tehdään tätä nyt ja katsotaan nyt meneekö se kurkusta alas. Myöhemmin tänään Jami on muuten tulossa tänne mökille, niin kiva nähdä sitäkin tälleen 7 kuukauden jälkeen. Me pelataan täällä korttipelejä ja mä oon hävinnyt kaikki. Mä oon sika, mä hävisin tikissä, mä oon paskahousu, mä oon aasi. Mitä vielä? Niinku, mä oon ihan surkimus. Kuka on voittanut kaikki pelit? Minä! No tietenkin. Moi, come on! Ja. No tuo. En nähnyt. Mä näytän noille mun korttia. Voitteko te päättää mitä tekee? Tää on lopultin piiri. Haluatko näyttää sun hammasrivistä? Kato näitä hampaita. Söpöt. Sieltä tulee vahvat hampaat. Mä aina menen sun viereen, enkä papan. Aiotko aina sen papan vieressä? Joo. Punaiset. Sä voit myös laskea monta niitä on. 1, 2, 3, 20, 21, 22. Joo, mullakin oli 22. Joo. Pappa! Me tultiin ulkoilemaan. Pappa on hukassa. Huuda täysiä, pappa. Pappa! Pappa ei vastaa. Mihin se on kadonnut? Niin mä veikkaan, että... Mä veikkaan, että se on tuolla, kun tulee savua piipusta. Tiedä paljon kelloa, mutta mä tulin nyt eka kertaa tänään ulkoilemaan ja täällä on tällainen suojakeli. Niin... Hei, se on täällä, Jami! Se on täällä! Niin, täällä ei oikein voi tehdä mitään, kun nämä hanget on näin... Oho! Nämä hanget on näin isot, niin ei täällä voi tehdä mitään. Mitä sä teet? Apua! Me tehdään iltapalaa valmiiksi, niin ei tarvi sit saunan jälkeen tehdä, joten me tehdään tällä kertaa tällaisia frappeja. Onpa siellä paljon. Yöllä iskulla noin kaikki kuolee. No, se on mennä tosi niiden sillä harrasäkyksessä.
Mihin me mennään? Saunaan! Jep. Siinä on niin lämmin, sun varpaat palaa. Ei vaan mun varpaat on jäässä. Jää. Kello on 9.15. Me tultiin ulkoilemaan. Täällä satoi äsken lunta, mut kohta alkaa varmaan paistaa aurinko. Ihan valkoisena kaikki. Ihan kuin olisi Lapissa. Täällä on hirveät kinokset. Noi meni tonne kukkulan päälle istumaan kuin kiven päälle. Tänään on siis lauantai ja täällä oli satun yöllä ihan super paljon lunta, joten piti aamusta tehdä kaikki lumityöt. Täällä on ihan sikana lunta, mutta ihanaa olla täällä keskellä, ei mitään. Kello on nyt jotain 5 ja me käytiin tuolla mökkitiellä vähän kävelee ja laskee mäkeä ja nyt me mennään tuohon meidän huvimajaan paistaa makkaraa. Tänne tuli ihana talvinen sää, niin on ollut kiva olla ulkona, mutta nyt vähän välipalaa ja sitten illemmalla saunaa. Siis kattokaa tätä aurinkoa, aivan ihana. Siis kattokaa tätä säätä. Täydellinen sunnuntaisää. Saat sä niitä? Hyvä. Tosi hieno. Joo, mä jätän kameran tonne, kun me lasketaan pulkalla. Sunnuntai-aktiviteetit, otat sä pulkan? Joo. Vai otanko mä? Punainen. Olisiko se ollut
Nyt on päivälevon aika, mutta kattokaa mitä mä maistan nyt ekaa kertaa. Mä en oo ikinä ollut täällä siihen aikaan vuodesta, kun tätä olisi ollut tarjolla, niin nyt mä maistan ekaa kertaa tätä. Ootko maistanut tätä? Joo. Tehdään nyt tän makutesti. Maistuu piparilta. Maistuukin. 4/5. Mikä on sun arvosana? 1-5. Vitole. Ai oli niin hyvää. Mitäs sä seuraavaksi syöt? Jälkiruokakarkit. Minkä makuinen stikkari on? Omena. No. Kello on nyt 5 ja mökki on hiljentynyt. Mun veljen perhe lähti täältä just kotia kohti. Joten nyt on hyvä hetki lopetella tää video. Mulla oli tosi kiva viikonloppu täällä mökillä perheen kanssa. Huomenna sitten takas Espooseen, joten katsotaan, että millaisia videoita sieltä on luvassa. Mutta pistä myös peukku pystyyn tälle videolle, jos tykkäsit. Ja me nähdään sitten pian uuden videon parissa, joten siihen asti heippaa!